Hyvät kuulijat, naiset ja miehet, eduskunnassa on varmaan vieläkin meneillään täysistunnossa EU-politiikkaan liittyvän selonteon täysistuntokäsittely. Suomen EU-jäsenyyden jäsenyystähän tulee alkamista tulee kulunksi kohta puolin 20 vuotta. Sehän on melkein niin kuin eilispäivää, mutta kohta 20 vuotta siitä, kun liitymme EU-jäseneksi. Ja siellä tänään käyty keskustelu minun mielestäni, vaikka siinä oli ehkä vähän myös lähestyvien vaalien heijastumaa, niin siinä kyllä myös yritettiin perata Suomen asemaa Euroopassa ja maailmassa. Ja silloin jos perkaa oikein syvältä, niin silloin tullaan kyllä juuri tähän aikaan 1863-64, joista vaiheista Suomen poliittinenkin elämä aktivoitui ja alkoi kehkeytyä hiljakseen kansalaisyhteiskunta, lehti ja alkoi ilmestyä. Puolueen muodostuskin sai sieltä virikkeitä. Ja sitten on käynyt niin kuin on käynyt. Siitä on pitkä kaari siihen, että olemme Euroopan unionin jäsen tällä hetkellä ja kipuilemme sen kanssa ja toisaalta sitten pidämme sitä järjestelyä hyvänä järjestelynä. Mielipiteet jakautuvat niin kuin kansanvallassa pitää jakautuakin. Niin hyvät kuulijat, sen verran varmaan taustaan tässä kannattaa ja täytyy viitata, että kun valtiopäivät kutsuttiin siis koolle, kutsuminen tapahtui 1962-63, niin sillä oli oma taustansa, hallitsijavaihdos 1855 Venäjällä, sotatappio, kaikki loivat tällaista poliittista ja henkistä ilmapiiriä valtiopäivien koolle kutsumiseksi Suomessa, 50 vuoden pausista oli kysymys. Mutta ehkä se lähin suurvaltapoliittinen syy oli se, että Venäjä kukisti erittäin kovakouraisesti ja verisesti Puolan kapinan, joka verinen näytelmä sitten sai aikaan sen, että Venäjän hallitsija Aleksanteri II katsoi, että ikään kuin tämän vastapainoksi täytyy suurvallan, siis Venäjän, näyttää toisenlaisiakin kasvoja muulle maailmalle ja läntiselle maailmalle. Ja valtiopäivien koolle kutsuminen sai siis tällaisen suurvaltapoliittisenkin taustan. No tämähän ei ole mitenkään tavatonta, että suurvaltapolitiikka sitten vaikuttaa jonkun pienen maan kohtaloiden kulkuun. Suomen itsenäistyminen 1917, johonka tänä viitattiin kohtuullisen 100 vuotta siitäkin täyteen, niin senkin taustahan oli maailman myllerys, ensimmäinen maailmansota ja tapahtumat Venäjällä, suuri maailman myllerys, joka omalla tavallaan mahdollisti sen, että Suomi saattoi lähteä itsenäistymisen tielle. Tai jos ajatellaan vähän tännempänä olevia suuria tapahtumia 1980- ja 90-luvun vaihdetta, 90-luvun alkupuolta, se mitä tapahtui Euroopassa, mitä tapahtui Neuvostoliiton osalta, kun se romahti, syntyi hiljakseen Venäjä, niin kyllä sen jälkeiset tapahtumat, YYA-sopimuksen muuttuminen ihan uudeksi sopimukseksi, Suomen NATO-kumppanuus, rauhankumppanuus vuonna 1994, ja sitten EU-jäsenyys, 1995, niin kyllä nekin täytyy asettaa tällaiseen suureen eurooppapoliittiseen muutokseen tai maailmanpoliittiseen muutokseen, joka sitten mahdollisti Suomen tällaiset ratkaisut, jotka asemoivat Suomea suhteessa Eurooppaan, suhteessa maailmaan vähän uudella tavalla, ei kokonaan uudella tavalla, mutta kuitenkin merkittävästi uudella tavalla. Talonpoikia valtiopäiville valittiin 49, joista 47 sitten osallistui, ainakin yksi jäi osallistumatta sen vuoksi, että ei halunnut kustannuksia maksaa, matkakustannuksia ja oleskeluja Helsingissä maksaa, mutta luku on siis 49.
virallinen luku talonpoikien määrä näillä ensimmäisillä paussin jälkeisillä valtiopäivillä. Talonpoikien valintasysteemi oli hyvin selkeä ja kytkeytyi kirkolliseen järjestelmään. Silloin hyvin moni asia kytkeytyi kirkolliseen järjestelmään. Kansan opettaminen, valtakunnan asioiden tiedottaminen, kurinpitoasiat ynnä muut monet asiat liittyivät kirkolliseen menoon. Kirkko niistä vastasi, mutta siis kirkkoherrojen johtamissa pitäjän kokouksissa valittiin valtiopäiväedustajien valitsijamiehet. Se oli siis tavallaan kaksivaiheinen prosessi. Ei menty suoralla valintasysteemillä, vaan kaksivaiheisesti, niin kuin aikoinaan valittiin Suomelle presidenttiä. Sivuminen ei sekään niin kovin huono järjestelmä ollut. Nykyistä en halua sen kummemmin moittia. Ja sitten kihlakunnan oikeuden edessä sen tuomiokunnan valtiopäivämies lopulta valittiin. Jos jouduttiin äänestämään, niin silloin veromanttaalimäärä ratkaisi, kuka ja ketkä tulivat lopulta valituiksi. Siinä oli siis maaomaisuudella, maan omistamisella kautta rantain rahan vallalla, jos asia haluaa näin nähdä, niin sillä oli merkitystä siinä tilanteessa, kuka valittiin. Keitä nämä talonpojat olivat ja edustajaksi ajatellut talonpojat olivat? Totta kai he olivat omassa pitäjässään tunnettuja hahmoja jostakin syystä, tunnetuksi tulleita hahmoja, kohtalaisen keski-ikäisiä talonpoikia, mutta heillä oli tietysti taustaa yhteiskunnallisesta toiminnasta. He olivat toimineet lautamiehinä tai herastuomareina ja tällä tavalla hankkineet itselleen luottamusta ihmisten keskuudessa hoitaa yhteisiä tehtäviä. Se on myös ominaista näille talonpojille, että heistä oli vain 8 selkeästi suurtilallista, siis 49 heistä vain 8 oli selkeästi suurtilallisia, siis herramies, maanviljelijöitä, niin kuin asia voisi ilmaista. Siinä oli kylläkin yksi, tästä joukossa oli yksi poikkeus, ylioppilastilanomistaja Pär Östring Karja Lohjalta edusti sitten ihan selkeästi juuri tällaista keskimääräisjoukosta poikkeavaa tilallista ja talon poikaa. Mutta tämän päivän termeillä siis kysymys oli pientalon pojista, pienviljelijöistä, pienmaanviljelijöistä. He ovat vertaisten sen joukossa, jotka siis valittiin sitten edustamaan talonpoikaa säätyä heidän intressejään valtiopäivillä. Kuten jo viittasin, talonpojat kustansivat itse matkansa ja oleskelunsa valtiopäivillä. Siinähän on selkeä ero tämän päivän menoihin. Valtio kautta eduskunta maksaa edustajien matkat, virkamatkat. Oleskelua ei kylläkään maksa. Kulukorvausjärjestelmä toki tänä päivänä on olemassa juuri oleskelua varten täällä, matkustamista varten omassa vaalipiirissä, mutta siis talonpoikien säätyjen tehtävänä oli kustantaa omat matkansa ja valtiopäivä toiminnasta johtuvat kulungit täällä itse. Pohjoisin edustaja, valtiopäivämies Rovaniemeltä, sukunimi on tänäänkin hyvin tuttu lappilainen sukunimi, Tuomas Poikela, siis Poikela sukunimi on hyvinkin tuttu sukunimi Rovaniemellä ja Lapissa. Läntisin oli Anders Blomqvist puolestaan, hän oli Ahvenanmaalta. Siis tavallisia keski-ikäisiä talonpoikia ja luottamusta omassa pitäjässä hankittu sitten todellakin tällaisissa niin kuin herkemmän puoleisissa luottamustehtävissä, niin kuin lautamiehen tehtävissä. Minkälaisia olivat talonpoikaissäädyn johtomiehet? Heistä näillä ensimmäisillä valtiopäivillä paussin jälkeen.
Heistä kaksi kyllä erottuu ilman muuta muiden yläpuolelle, August Mäkipeska ja Erkki Klami. August Mäkipeska valittiin myös tämän talonpoikaissäädyn puhemieheksi. Hän oli ruovetinen talonpoika, Ruovedeltä talonpoika, syntynyt 1812, siis Suomen sodan jälkeen niissä vaiheissa syntynyt mies, kuoli Tampereella 1887. August Mäkipeska oli lähtöisin köyhästä Kruununtorpasta, ja hänelle paimenpojan tehtävät olivat tuttuja juttuja. Niin kuin varmaan aika monelle tuohon aikaan maaseudulla oli. Hänestä tuli jo kuitenkin 22-vuotiaana torpan isäntä, ja oman tilan hän hankki 1842, eli siis 30-vuotiaana. August Mäkipeskan tausta oli myös tuttu, sillä hän oli toiminut lautamiehenä ja myös vaivaishoidon esimiehenä, mutta hänellä oli myös lukkarin taitoja. Hän toimi joitakin aikoja myös lukkarina omalla seudullaan. August Mäkipeskan vahvuudeksi noin jälkikäteisarvioinneissa on laskettu se, että hän oli hyvin selväsanainen puhuja ja että hänellä oli arvostelukykyä asioihin nähden. Se, mikä on sopivaa tai sopimatonta, mikä on edistystä ja mikä on taantumusta, hän osasi erottaa nämä, mikä on mahdollista ja mikä ei, hän osasi erottaa nämä ja hän osasi sanoa asiansa selvästi. Ajatteli selvästi ja sanoi se mukaisesti hyvin selvästi. Mäkipeska hankki omalla toiminnallaan arvostusta säätynsä ulkopuolella. Hän ei ollut mikään kirjan oppinut, hänellä ei ole sellaista taustaa ollenkaan, vaan kyllä hän oli maalaismies ja oppi asioita käytännön elämässä, todellakin hankki arvostusta säätyjen ulkopuolelta. Hän sai hallitukselta tunnustusta, 2000 markkaa puhemiestaidoista sekä sitten ansioistaan köyhäin hoidossa. August Mäkipeska toimitti puhemiehen tehtävänsä erittäin hyvin. Hän sitten jätettyään ne tehtävät siirtyi Tampereelle liikemieheksi, ja niissä tehtävissä ei mennyt hyvin. Ne eivät sujuneet ne liikemiestehtävät, ja hän kuoli köyhänä miehenä paljon menetettyään, siis Tampereella 1887. August Mäkipeska, siis muodollinen johtaja, mutta myös todellinen johtaja talonpoikaissäädyn puhemiehenä. Tämä toinen hahmo oli ilman muuta ehkä sittenkin se vahvempi johtaja, Erkki Klami, nimeltään Virolahdelta. Klamihan on tunnettu sukunimi myöhemmistä yhteyksistä, niin kuin Mäkipeskakin muuten tunnetaan sukunimenä siellä Ruovedellä, ja laajemminkin Klami tunnetaan tietysti myös Virolahdelta. Häneen on liitetty myös näitä samoja ominaisuuksia kuin Mäkipeskalla. Hän oli hyvä puhuja, puhui erittäin laajasti asioista, hänellä oli laajat tiedot, ja hänellä oli kansalaiskokemusta, josta laajat tiedot sitten tulivat. Kirjaoppineisuutta ei hänelläkään tietysti ollut. Hän oli viljelijä, pienehkö rälssitila, mutta hän oli siitä erikoinen tyyppi, erikoinen mies, että hän lähti jo 21-vuotiaana merille. Hänestä kehkeytyi myös laivuri, hänellä oli oma laiva nimeltänsä Apu. Hän oli myös tällä alalla taitava ukko, hänellä oli eräänlainen merikoulu ja hän koulutti joitakin nuoria kauppalaivureiksi. Ei mitään suuri mittaista, laajamittaista koulutusta, vaan on kysymys joistakin paikkunnan miehistä, joista hän koulutti laivureita. Hän oli merikoulu. Tämä Erkki Klami näki maailmaa purjehdusreissuillaan. Lontoo oli erittäin tuttu, tietysti Itämeri on asia sinänsä, helppo tapaus, mutta Lontoo oli tuttu juttu. Euroopan rannikkokaupungit niin ikään, Välimeri,
kävi tutuksi, ja Aleksandria. Se on se Aleksandria ehkä kaikkein kaukaisin paikka, missä Erkki Klami purjehti. Hän osasi kieliä, ruotsi ja venäjä ja englanti sujuvat erinomittain, mutta hän hallitsi jälkipolvien kertomusten mukaan myös muita Euroopan kieliä ainakin jollakin tavalla, ja historia oli Erkki Klamille lempiaineita. Erkki Klamia voi pitää edistyksen miehenä, edistyksellinen talonpoika, talonpoikaisuuden edustaja, aikaansa edellä olevana miehenä. Hänellä oli hyvin vahvoja kantoja esimerkiksi kotikurioikeuteen, siis että sellaista ei saa eikä voi olla sivistykseen pyrkivässä maassa, yhteiskunnassa. Tilattoman väestön asema ei voi olla mikään tahansa, he ovat tasavertaisia ihmisiä kaikkiin muihin ihmisiin verrattuna ihmisarvosta. Hän piti huolta ja tietysti suomen kielen asemasta. Klami oli myös sanomalehden toimittajana, eräänlaisena aputoimittajana myös jonkun aikaa. Erkki Klamin mielenlaatua kuvastaa myös se, että hän hankki talonpoikien istuntohuoneen seinälle Suomen kartan ja myös korkokartan. Kaksi asiaa, jotka kertoivat elämän menosta ja tiedettiin, missä mennään. Suomen kartta piti olla aina ja korkokartta piti olla niin ikään. Klami kuoli nuorena miehenä, 48-vuotiaana, Kronstadtissa, jonne hänet myös haudattiin. Ei siis Virolahdelle, vaan Kronstadtiin. Erkki Klami oli varmaan noiden ensimmäisten valtiopäivien talonpoikaisedustajien se faktinen, todellinen johtaja. Mäkipeska oli puhemies, näiden miesten välillä asiat sujuvat. Oli hyvä selvitys asiaa, aivan kohtalaisen hyvin mitään. Ainakaan huonoa kilpailua heidän välillään ei ollut. Muita hahmoja talonpoikaissäädystä on esimerkinomaisesti, otan esille kuusi kappaletta. Petteri Kumpulainen, oikeastaan senkin takia, että hän oli iisalmelainen valtiopäivämies, mutta hän kuului Mäkipeska, mutta ennen muuta Klamin läheisiin. Sen vuoksi, että hän ajatteli silloisesta yhteiskunnasta ja maailman menosta hyvin samalla tavalla. Petteri Kumpulainen perusti Iisalmen kauppalan, sitten Iisalmen kaupungin. Hänet muistetaan sillä meidän kotikaupungimme perustajana. Lauri Pelkonen Maaningalta ja Heikki Kontinen tai Kontianen Kiteeltä olivat myös tällaisia läheisiä Erkki Klamin kannatusmiehiä. Sitten erikseen pitää mainita Antti Puhakka Kontiolahdelta. Sen vuoksi, että hän oli värikäs tyyppi, vähän väinämöistyyppi, karjalaismies, sukkela sanainen, ja häneen tuli sana lorinaa kyllä, aivan solkenaan. Ja häntä piti hiukan seurailla, että hän pysyisi suurin piirtein juonessa ja asiassa, koska oli sukkela ja puhetta tuli. Mutta käyttäytyminen oli kuitenkin, pysyi raiteillaan ja värikkyyttähän tarvitaan politiikassa. Sitten pari muuta tyyppiä. Paavo Nyrönen Saarijärveltä. Hän oli harras herännyt ja hän tuomitsi kaikenlaisen omasta mielestään ylellisyyden ja myös huvit. Oli siis aika tiukka ja onko se vanhoillisuutta vai mitä, mutta hyvin tiukka tämän tyyppisissä asioissa. Hänen hengenheimolaisia oli myös Mikko Heikura, muistaakseni Pohjois-Karjalasta. Aika mielenkiintoista on se, että jo tuolloin oli nähtävissä talonpoikaissäädyn sisällä, se näkyy ehkä muutoinkin, itäpuolueen ja länsipuolueen elementtien esiin nousu. Kun vedettiin viiva Oulusta Viipuriin, itäpuoli ja länsipuoli, niin oli oikeastaan kaksi erilaista Suomea, ainakin osittaisesti Suomea, kaksi erilaista puoluetta, painotuksiltaan ja ehkä arvostuksiltaan kaksi erilaista Suomea, siis Oulusta Viipuriin. Voi sanoa, että läntinen puoli ja sieltä olevat edustajat olivat varovaisia ja heitä saattaisi kutsua tämän päivän arvostusasteikolla vanhoillisiksi. Kun taas sitten itäpuolella oltiin radikaalimpia ja uudistushenkisempiä. Sen idän joukon eturivissä oli ilman muuta Klami, Erkki Klami, niin kuin äsken kerroin, ja myös tämä hänen aateveljensä Kumpulainen
ja myös tämä värikäs kontiolahtelainen puhakka. Lännen rintamaan kuului Nyrönen ja Heikura. Tämä Mäkipeska, Ruovetinen Mäkipeska, niin hän ei leimautunut jompaan kumpaan leiriin mitenkään selkeästi. Hän oli vähän yläpuolella, niin kuin puhemiehen täytyy ollakin yläpuolella, koska täytyy pystyä sovittelemaan ja hakemaan yhteistä kantaa. Sekin on ehkä havaittavissa, että läntisellä puolella, länsipuolueessa materiaaliset kysymykset olivat painokkaammin esillä kuin itäisellä puolella, ja sitten kääntäen itäisellä puolella henkisen elämän asiat olivat painokkaampia kuin läntisellä puolella. No, poikkeuksia tietysti oli aina vähän henkilöistä riippuen, mutta tällaisen varovaisen yleisjohtopäätöksen voi tehdä. Minä samaistun tähän itäiseen puoleen, olenhan mä myös itäpuolelta. Erkki Klami sanoi suorana sitaattina maailman menosta, kun näitä asioita värteerattiin: historia näyttää, ettei yhdenkään kansan tarvitse katua, minkä on tehnyt edistymisen ja vapauden vuoksi. Kyllä silloinkin osattiin ajatella. Myös Suomessa, myös maaseudulla ja myös talonpoikien piirissä. Asiat, jotka olivat talonpoikaissäädylle tärkeitä luettelon omaisesti, kaikkein vaikein asia oli tämä kotitarve viinan poltto. Ehkä raittiuskysymyksenä, mutta myös rahakysymyksenä, taloudellisena kysymyksenä. Se nimittäin tuotti tuloja. Totta kai sillä oli sitten myös muuta merkitystä, joka ei välttämättä ole niin suuresti korostamisen arvoista tänäkään päivänä. Sitä käytiin kädenvääntöä, mitä sille tehdään, ja siinähän kävi niin, että se kiellettiin ilmeisesti aivan aluksi ilman mitään korvausta. Ne talonpojat, jotka olivat valmiita hyväksymään tämän kieltämisen, jotenkin pitkin hampaan vaativat korvausta, koska se oli myös taloudellinen kysymys, ja se liittyi se korvauksen hakeminen veropolitiikka, ilmeisesti maaverosta luopumiseen. Minulla on semmoinen kuva, että heti sitä korvausta ei tullut, vaan korvaus tuli sitten myöhemmin. Maaverosta luopuminen tuli sitten myöhemmin. Mutta se oli iso jakava kysymys ja tärkeä kysymys. Kotitarve viinan poltto. Suomen kielen asema, se, että reseptit täytyy kirjoittaa suomen kielellä, kansanopetuksen asema, siinäkin oli varmaan jakautuma talonpoikaissäädyn sisällä. Osa katsoi, että ei saa tuoda turmelusta kansanopetuksen kautta, mutta Erkki Klamin kaltaiset miehet katsoivat, että sitä juuri tarvitaankin. Kun siellä eletään maanviljelmistä, niin täytyy myös osata asioita, pitää olla sivistynyt, pitää pärjätä yhteiskunnan asioiden kanssa. Kirkkorangaistus ja kotikurioikeus olivat myös jakavia asioita. Kirkkorangaistus siis maallisten rangaistusten lisäksi, nämä häpeäpaalut ja sen semmoiset, kotikurioikeus siis palkollisten kurittaminen, näistä väärentiin kättä niiden poistamisen puolesta. Ja tietenkin kunnallinen äänioikeus, se, että palkolliset ovat samassa asemassa kuin talollisetkin, itsenäiset talonpojat. Nämä asiathan siis elivät monien valtiopäivien aikana, eivät vain siis 1963-64, vaan ne tulivat sitten esille myöhemmissä valtiopäivissä. Voi sanoa, että talonpoikaissäädyn edustajiin nähden tunnettiin silloin epäilyksiä, esittiin kysymyksiä, miten nuo oikein selviävät valtiopäivien asioista ja näistä menettelytavoista. Se oli turha pelko, ja selviytyivät hyvin. Ja olennaistahan tässä on se, että suomalaiset talonpojat, silloiset talonpojat, he olivat kuitenkin vapaita talonpoikia, eivät olleet siis maaorjuuden alla. Ja tämä talonpoikien vapaus, sillä on ollut aikamoinen merkitys Suomen sitä seuraavan tulevaisuuden kannalta, kansanvallan kehittymisen kannalta ja myös siltä kannalta, että meistä ei niin kauheaa luokkayhteiskuntaa kuitenkaan sitten syntynyt, taikka se ei jäänyt elämään, vaan että säätykierto alkoi pelata ja että se sitten loi vähitellen meistä kutakuinkin tasa-arvoista hyvinvointiyhteiskuntaa. Kyllä sen juuret ovat aika pitkälle siinä, että ei ollut maaorjuutta. Talonpojat olivat kutakuinkin vapaita eläjiä sillä omalla,
omalla seudullaan. Tekivät kyllä tässä suhteessa sitten kansanvallalle erinomaisen palvelun, itse oppineita talonpoikia. Hyvin selviytyivät omista tehtävistään. Jos ajattelee, tekee vähän tällaista teennäistä siltaa sieltä tänne, pitkää kaarta, 150 vuotta, ja myös talonpoikaisäädyn edustajien ikään kuin sieltä saatavia oppeja tämän päivän poliitikoille, en puhu minkään puolueen, vaan yleensä poliitikoille oppeja, niin kolme asiaa minusta on syytä sanoa vähän toistaan. Ensinnäkin minä olen varma siitä, että poliitikolle on aivan välttämätön ominaisuus se, että on arvostelukykyä ja että osaa esittää asiansa. Molempia vaaditaan tämän päivän politiikassa, ja tämä ensimmäinen erityisesti on tärkeä, että on arvostelukykyä. Sitten toisekseen, vaikka tämä politiikka on mennyt Suomessa pinnalliseen suuntaan monestakin syystä, niin kyllä se luottamuksen hankkiminen poliittiselle ryhmälle ja varsinkin sitten puolueen, minkä tahansa puolueen johtohenkilölle, on aivan A ja O. Sen työssä menestymisen kannalta, asioiden läpiviemisen kannalta, neuvottelujen onnistuneen vetämisen kannalta ja myös kansalta saatavan luottamuksen, kansalta saatavan hankittavan kannatuksen näkökulmasta, että on luottamusta herättävää, pystyy hankkimaan luottamusta omalla toiminnalla. Epäonnistumisia tulee, sehän on selvä juttu, ja nehän eivät vie luottamusta välttämättä. Luottamus on erikoinen asia, sitä on, taikka sitä ei ole, se ei ole ostettavissa oleva asia, niin kuin karismakin on ihan samanlainen asia. Mä luulen, että Erkki Klamissa ja August Mäkipeskassa oli karismaa, jos sitä voi sanoa tuon ajan mittapuolella. Heissä oli johtajan karismaa. Ja sitten kolmas asia on se, että kyllä asioilla on merkitystä, vaikka tuntuu siltä, että imagothan ne ratkaisevat, liian paljon tänäkin päivänä kyllä ratkaisevat imagot, niin kyllä asioilla on merkitys. Talonpojilla olivat tietyt siellä omalla paikkakunnalla elämää painavat rasitukset. Ne olivat tärkeitä asioita. Ne epäkohdat tuotiin tänne, koitettiin täällä valtiopäivillä ratkaista parhaan päin sen paikallisen väen hyväksi. Mutta sitten samalla kannettiin myös huolta koko valtakunnan asioista, niin kuin pitää tänäkin päivänä kantaa. Olipa valittu mistä tahansa vaalipiiristä, niin ei voi unhoittaa sitä valitsijataustaa, josta on tullut. Ne asiat täytyy pitää mielessä, niitä asioita pitää koittaa hoidella byrokratian viidakossa, mutta kuitenkin se tärkein tehtävä on se, että lainsäädännössä ja budjettiasioissa ja muussa eduskunnan päätöksenteossa kuitenkin se Suomen etu ja valtakunnan etu, turvallisuus niistä ensimmäisenä, niin se on kuitenkin poliitikon ja kansanedustajan ja valtiopäivämiehen ensimmäinen tehtävä. Kiitoksia, että kuuntelitte. Puheenvuorosta tuli varttia pitempi kuin ajattelin. Kiitoksia.